Kuu kipusi Muumilaakson ylle. Tulee kuutamo. Kuu näyttää suurelta. Niin, mutta se pienenee noustessaan ylemmäs. Se vain näyttää pienemmältä. Kuusta ei koskaan tiedä. Oh! Mitä nyt? Noita on taas lentelemässä. Noitako? Missä? Tuolla kuun reunalla. Oo, nyt näen hänet. Minun käy sääliksi niiskua. Kyllähän joskus saa ilma-aluksensa valmiiksi. Juu, mutta häneltä tuhraantuu kamalan paljon aikaa. Niiskuneiti kertoi, että niisku on ilmeisesti suunnitellut uuden aluksen. Ei viitsitä kuitenkaan mainita niiskulle noidasta. Miksei isä? No kun niisku ahertaa niin sisukkaasti aluksensa parissa. Mutta katso noita. Hän hyppää vanhan luudan selkää, jupisee jotain ja pyyhkäisee tiensä. Noin vain. Epäreilua. Niisku, minä menen nyt nukkumaan. Aha. Ei tee hyvä valvoa joka yö. Onnistui. Mikä onnistui? Vahvennusaine. Se tekee paperista ja kankaasta kulumattomia. Oletko keksinyt sen ilma-alustasi varten? Tietysti. Sinä kuulet keksinnästäni ensimmäisenä. Älä kerro kenellekään. En. Oi, tämäkö on uusi aluksesi? Niin. Nyt se ei enää näytä laivalta. No ei. Edellinen lentohärveli oli aivan liian painava ja kulutti liikaa polttoainetta. Mutta tämä uusi versio on hyvin kevyt. Se valmistetaan kankaasta eikä puusta. Ja kankaan kastan keksimääni liuokseen niin, että siitä tulee lujaa. Niisku, sinä olet merkittävä tieteilijä. On eräs pulma. Eihän. Uusi alukseni leijuu kauniisti. Totta kai minähän sen olen suunnitellut. Mutta en tiedä, miten saan sen kulkemaan sinne, minne haluan. Mitä sinä tutkailet? Vettä! No mitä vedestä? Kupli. Kuplin? No niinpäs kupli. Kuplia pulpahtaa pinnalle. Äsken oli oikein isoja. No 5 kuplista. Mutta kuka niitä tekee, hä? Jotain mätänee pohjassa, niin minä luulen. Minä ajattelin, että jos joku erikoinen kala tekee kuplia. Ei, en usko, en. Äiti, niin? Annatko minulle vähän saippua? Mihin tarvitset? Puolaa saippua kuplia. Kaikin mokomin. En tiedä, kuinka paljon saippua veteen pitää vuolla. No niin. Täytyy odottaa, että saippua on liuennut. Minä tahdon isompia kuplia. Mutta pieniä tulee enemmän. Muumiveikko, me tahdomme isoja. Älä puhalla niin kovaa. Saippu on vanhentunutta. Pitäisikö vuolla lisää? Oh, ihmeellistä. Saisinko minäkin puhaltaa? Totta kai. Outoa. Onko tässä pelkkää saippua ja vettä? Tarvitaanko sitten jotain muutakin? Kyllä vain. Muuten kuplat jäävät pieniksi. No mitä muuta pitää lisätä? Kerrohan. Minä sekoitin lapsena joukkoon pihkaa. Pihkaa? Niin. Pihka lisää sitkoisuutta. Saatte puhallettua suurempia kuplia. Pihkainen puu. Onhan siinä pihkaa. Eiköhän. Kokeillaan. Katsotaan, kuinka käy. Ihan niin kuin Hemulli sanoi. Antakaa minun puolta. Upeita. Joo, mutta minä haluan vielä isompia. Ai niin. Mitä nyt? Taidankin tietää, miten saa hirmu suuria kuplia.
Sisareni kertoi, että noita on taas lennellyt luudallaan näillä tienoin. On, on. Vieläkö sinä pakerrat ilmaaluksesi kimpussa? Tietenkin. Minä lennän tieteelliseltä pohjalta. En välittäisi osata lentää vanhalla luudan rotiskolla. No et tietenkään. Muumi pappa, luudalla osaa lentää kuka vain. Se on niin hirvittävän epätieteellistä. Niinhän se on. Mutta noidatkin joutuvat harjoittelemaan lentämistä. Onkohan luudassa joku jekku? Ei, mutta olisipa siinä istuimena jokin nojatuolin tapainen. Kuule, Niisku, jatka työtäsi ja näytä noidalle, että ilman loitsujakin voi lentää. Sen minä teen, muumitoppa. Panemme toivomme sinuun, Niiskun heiti. Saa varmaan hiukan Niiskun nestettä. Emme me paljon tarvitsekaan. Niiskuneiti, uskotko sinä, että Niiskun ilma-alus joskus lentää? Totta kai. Niiskun vekottimet toimivat aina. Niisku, saako tulla? Niiskun pitäisi lukita ovi. Kuka tahansa voi tulla sisään ja napata hänen ihmennesteensä. No hän on keksijä, eikä mikään puodinpitäjä. Tässä sitä on. Onko? On. Ei näytä paljon miltään. Mahtaako sillä olla mitään vaikutustakaan? Näytän teille. Odotetaan mieluummin, että Niisku tulee. Ei hän suutu. Eikö? Otamme vain muutaman tipan. Mutta kerro Niiskulle, kun hän tulee. No, se on ihan riittävän ajoissa. Oi, minä en malta odottaa, että saan puhaltaa isoja kuplia. Tämä on tieteellinen koe. Niisku on vain tyytyväinen, kun saa tietää, tehoaako hänen aineensa myös saippuakupliin. Nyt minä lirautan. Kunhan et liikaa. Lorahti paljon. Ehkä liikaa. Parempi liikaa kuin liian vähän. Ole varovainen, myy. Pysykää kauempana, se voi räjähtää. Voi pojat, miten suuri. Ai hei, Niiskun keksintä on tepsivää lajia. Kupla tulee yhä suuremmaksi. Voi, kupla näyttää tosi sitkeältä. Nyt se lähti leijuvaa. Eikä ole vieläkään poksahtanut. Mennään ulos puhaltamaan vielä suurempia kuplia. Ai tämä hauska. Rauhallisesti, pikku myy. Myy, ole varovainen. Älä häiritse, minä puhallan jättikuplan. Kunnossa. Jaa, tämä on hauska. Menkää tekin kuplan sisään. Teidän pitää voi puoltaa itsellenne paljon suuremmat kuplat. Miten kuplaan pääsee? Te kuten minä. Oh.
Hei niiskuneiti, puske kovemmin. Hyvä, onnistui. Ai, tämä on hurja hauska. Ai, kupla kestää minut kevyesti. Ai, kupla ei paksana. On. Liitetään muumilaaksoon näyttämään itseämme. Kyllä siellä äpärkytään. Noustaan ylemmäs. Eteenpäin, mors. Tuoksuu hyvältä. Saippuakuplia ja olkipilli. Kokeillaan. Kuplat lähtivät väärään suuntaan. Nisku! Häh? Minä olen täällä! Katso ylös! Oh, Nisku neiti! Nisku, katso jättiläissaippuakuplia! Uskomatonta. Nämä ovat oikeita saippuakuplia, Nisku. Lainasimme hiukan taikanestettäsi. Vai pikkutilkaan, hei? Että mitä? Nisku, keksintäsi on suuri menestys. Kuplat eivät mene rikki ollenkaan. Tule heti alas, Nisku neiti, että saan katsoa saippua kuplaasi. Myöhemmin, Nisku, kuta ei nyt. Ja miksei? Me emme ollenkaan tiedä, miten me pääsemme täältä alas. Me opettelemme vasta. Huola itsellesi kupla! Se on paljon helpompaa kuin ilma-aluksen rakentaminen. Usko pois! Tyypillinen vastaus maallikolta. Kuulkaa, minne te olette menossa? Moi, Nuuska Muikkunen! Muumimamma! Muumipappa! Muumipeikko liitelee taivaalla saippua kuplassa. Kuplassa? Nuuska Muikkunen! Muumipeikko, myökin on siellä. Ja minun sisareni. Mitä teille on tapahtunut? Täältä ylhäältä on hyvät näkymät. Sehän on mukavaa, mutta tulisitte jo alas. He eivät näytä osaavan. Miten annamme heille päivällistä? Mitä jos kuplat menevät rikki? Eivät ne mene rikki. Mistäs tiedät? Kuplat on nimittäin vahvistettu ihmennesteelläni. Niiskuneiti ja myy, yrittäkää tarttua tikkaisiin. Selvä. Pidä alua vielä lennellä. Et saa, tee aikaan rupeat kumminkin mankumaan alas. No nyt! Myy, pidä kiirettä! Pois sieltä, niiskuneiti! Sinä samoin, muumipeikko! Myy, hienosti meni! Tai minua pelottaa. Oh, kuplat kiskovat tikkaatkin mukaansa. Oi, tuuli yltyy! Niiskuneiti, älä hellitä! Minne te kaksi matkaatte? Odottakaa, minä tulen mukaan, odottakaa! Oi, he voivat lentää tuhansien kilometrien päähän Muumilaaksosta. Nuuska Muikkunen, eikö ole mitään keinoa, jolla lapset saisi alas? Ainoa mahdollisuus on kutsua noita apua. Mahtaisiko hän suostua? Ihan varmasti. Merkillistä. Sitkeä kupla. Apua! Me murskaudumme vuoren seinään. Yritetään nousta tuuleen! Ehkä me pääsemme sittenkin vuoren yli. Minä tahdon nähdä, mitä vuoren toisella puolella on! Meri. Etkä tiedä ollenkaan, milloin mummosi palaa, vai?
En. Eilen hän tuli vasta ilta pimeällä. Minkä takia noidat liihottelevat taivaalla päivät pitkät? Minä en tosiaankaan tiedä, missä mummo käy. Kai hänellä on joitain noidan töitä. Meidän täytyy löytää noita ennen kuin lapset ovat ajelehtineet liian kauas. Me ajaudumme avomerelle. Tämä ei ole enää ollenkaan hauskaa. Ai, pikku myy nukkuu. Moi ja muumi Pekko samoin. Hei, älkää nukkuka! Muumi Pekko ja myy, teidän täytyy herätä. Ai, mitä minun pitäisi tehdä? Joudumme erilleen toisistamme. Hirveätä! Ette saa jättää minua! Joku tulee tänne päin. Joku lentävä. Noita. Ai sillä lailla, kappas vain. Kukas hieno neiti se täällä lentelee? Pelasta minut, muumi Peikko ja myy. Missä se ovat? Tuolla. Jaa, niinpäs näkyy. Ja te lennätte ilmeisesti eri suuntiin. Niin. Ole kiltti ja auta meitä. Autathan. Voin auttaakin. Jos kerrot minulle, mikä tuo pallo on, jonka sisässä sinä leijut. Ai, kerron, mutta pelasta meidät ensin. Lupaathan. No, olkoon sitten menneeksi. Tulkaa auttamaan. Hei, apua! Kanssa haisuli. Muumipappa, en pääse alas. Sama pulma kuin lapsilla. Varo haisulin suun vaahtoa. Älkää pelätkö, ei tämä ole vesikauhua. Pikku myy on täydessä unessa. Antaa nukkua, niin hänestä on vähemmän vaivaa. Pah, lentävä noita. Äiti! Nisku! Niskuneiti! Tuhannesti kiitoksia. Enempää en voi auttaa. Älkää odottako, että saan heidät ulos kuplista. Voi yrittäisit edes. Auttaisin, jos osaisin, mutta noituuteni ei tunnu tehoavaan kupliin. Minä pystyn luultavasti auttamaan tässä. Oo, sinä olet se pikku keksijä. Ja sinä se kuuluisa noita. Tieteilijä, joka ei saa edes omia kupliaan alas taivaalta. Noita, joka ei osaa loihtia saippua kuplaa rikki. Niisku, älä vitsi ruveta saivartelemaan. Anteeksi, voisinko saada kynttilän, sakset ja tulitikkuja? Pyh, ei siinä tiedemiestä tarvita, kun otetaan tuli ja sakset avuksi. Mutta tiedemies keksii käyttää niitä. Hei! Hoi! Hai apua! Oho, lisää kuplia! Oi pappa! Ja nuuska muikkunen! Tuolla alhaalla on noita. Katsokaa! Ei ole ilo nähdä hänet! Pidä suu kiinni, älä tee lisää kuplia! Voi, ole niin kiltti ja auta heidätkin alas. Tiedemiehenne osaa varmasti toimia tilanteen vaatimalla tavalla. Tiedät, etten minä osaa lentää. Se on sinun heiniäsi. Auta heidät alas. No jaa, kai minun sitten täytyy. Hop. Kiitos, Niisku. Kuulkaas yksi asia. Miten pääsitte kuplan sisään? No se oli ihan helppoa, kun kuplat olivat tuoreita. En tiennytkään keksintöni tuosta ominaisuudesta. Mainio kuplaryvä. Ehkä se pitäisi jättää taivaalle. Ei voi olla niin häijy. Suu suppuun, eikö sana kuulu? Äiti, mistä he sanailevat? Älä ole huolissasi. Noidasta on hauska vähän ärsyttää. Noita tuntee itsensä nyt kovin tärkeäksi. Ouch! Mitä ihmettä minä täällä teen? Oho, nyt he tulevat alas. Okay.
Saippuakuplakohtaus saatiin onnelliseen päätökseen tieteen ja taikuuden yhteistyöllä. Mutta niskusta ja noidasta ei tullut ylimpiä ystäviä.